Onko valmis? Valmis. Huomio! Vittu. Ah. Oletko lopettanut? Joo. Joka sentti liikkua täältä. Työlaukaus. Tai miten nyt tehdäänkään. Kato asentoon. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Oletko lopettanut? Kyllä. Mitä irti? Liikkuvat taakse. Aloitusasento. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Oletko lopettanut? Jos haluat vaihtaa lipasta, niin tee se. Taikoa jo. Mitäs lipasta oli? 22. Aika 13. Oikein. Anteeksi keskeytys, toimitsijat. Onhan teillä kaikilla ruokatilaus- tai ruokatoive laitettu järjestelmään? Mitä se on? Jos ei ole, hävetkää. Varmistaks mä se? Joo. Jos on, niin hyvä. Laita tilauksen menemään. Kiitos paljon. Joo, kyllä. Onko kysyttävää? Ei. Jos ei ole, niin aloitusasentoon. Onko apuja valmis? Valmis. Huomio! Jos olet lopettanut lipas irti, liikkuvat taakse. Ja kantoasentoon. 16.90. 16.90. Oikea. Onko ampuja valmis? Valmis. Huomio! Lipat irti, liikkuvat taakse. Joo. Kantoasentoon. Ota tyhjän laukauksen. Joo. Okei. Aina ei tiedä noista piakkareista. Kantoasentoon.